ja se oli aika heikko. Ehkäpä minä laitan tämän. Nothing of consequence to report. Ja hyvä niin. Ja nyt heti aluksi yritetään saada nyt tämä brain drain loppumaan. Luxury goods taxia en ainakaan poista vielä. Ja tuo negatiivisesti. Tätä en... Tälle rajalle, jossa se ei enää vähennä tätä, ei kun siis, jossa se ei kasvata tätä brain drainia. Tämähän menee off the charts, jos se tuonne. Income tax. Se on siis tähän suunnilleen. On varmaan järkevää laittaa tämä. Joo. Confirm ja entäpä tämä luxury goods tax. Tätäkään kun en... Ei kun hetkinen. Tämä oli sales tax. Tämä vaan... Joo, tästä ei tule niin paljon, että... Tai no Kimmo viekö. Ehkä minä voin pitää tätä... Ei, tätä ei ole kannattavaa pitää. Paitsi, että tämän cancelittaminen maksaisi kyllä jonkin verran. Ehkäpä minä pidän sen täällä, jossa equality vähän sen tän nousee. Joo, tämä on varmaan hyvä. Joo. Kokeillaan, jospa se tuosta loppuisi. Street gangs. At a recent press conference, our chief of police was happy to report that the earlier problem of street gangs is now under control, which means less crime and happier citizens. Unpopular with coarse borders. As a result, there is... joo, tätä ehkä. Tämä introduce law, niin saadaan equalitya kasvatettua. Immigration scandal. Shocking number of people doing... A random check of the food packaging industry has found a shocking number of people doing low-paid jobs without work permits. Opponents of immigration are outraged that the government has been unable to control our borders, and the unemployed are angry that foreigners are taking their jobs. The media are running strongly worded editorials about the government immigration policy, että immigrationia pitää varmaan vähän hyvää, surplus alkaa olla paremmin. Tämä approval rating on vähän heikentynyt kyllä. Katsotaanpa tätä. Joo, tämä henkilö. Kimmo vieköön. Conservatives ja trade unionistit pitää saada minusta pitämään vähän paremmin. Inner city riots. Mitenkäs tätä voitaisiin Kimmo vieköön? Police forcea ja prisoneita pitää nostaa, joo. Crime ja... Joo, tämä on varmaan järkevää tehdä. Tämä ei kovin hirvittävästi vielä maksa. Ja mikä se toinen olikaan? Oliko se capitalistit vai mikä? Se toinen... Conservatives ja trade unionist. Joo, että... Ja... Brain drain, katsotaanpa. Kimmo viekään, se on vieläkin nousussa. Mutta GDP oli sentään hyvä. Vielä minulla, että ehkäpä se ei nyt... Mitenkäs tätä asthma epidemikkiä? Qualityllä, joo. Että yritetäänpä tätä vähän parantaa. Jos vaan saisi jotain petrol taxia tai jotain sellaista nostettua, se voisi parantaa tätä. Ja sitten
Smokerit eivät ole oikein pidä minusta, mutta niitä ei ole kovin paljon. Har har. Police Forcea varmaan pitäisi saada nostettua. Mutta kuinka paljon mä sitä... Joo, laitetaan se täyteen. Minulla on sitä rahaa tällä hetkellä. Tämä kuitenkin parantaa hyvin kaikkea tuollaista, mitä mä tarvitsen nyt. Cheap imports. Man in the street is not too fussy about where his consumer products come from, and increasingly our shops are being filled with cheaply made products imported from our competitors across the borders. This is leading to anger amongst trade unionists and higher than normal unemployment. Huonot effektit tässä. Minimum wage. Corporation tax. Tax evasion alkoi. Corporation tax ja income tax. Ja no longer vigilante mobs on our streets, and people are trusting the authorities to enforce law and order again. 29, se taitaa olla taas parantunut. Budget deficit, joo. Factory farming law. A campaign for the tightening of animal welfare standards on farms is gaining momentum. A law has been proposed that would set higher minimum standards for the space, food and access to outdoors that is available to animals in intensive farming establishments. It's about time we did something to ensure animals are not suffering in intensive farming. Most people would be horrified if they saw the conditions some animals are kept in. These standards would lead to more expensive food, but people would be happy to pay more if they knew the conditions in which animals are currently kept. Mutta siis toisaalta, paljonko noita environmentalisteja oli? A few campaigners. Katsotaanpa. Environmentalist tuossa. Kimmo viekö? Niitä oli noin paljon. Olisi pitänyt mun tehdä tuo muutos. Tämä alkaa laskea, hyvä niin. Cheap imports. Tämä GDP:tä vähentää. Katsotaan corporation tax. Tax evasion yritetään saada mahdollisimman pieneksi suunnilleen. Tai siis kuitenkin tämä on niin tärkeä juttu, että tämä on. Katsotaanpa. Miten tätä muuten? Productivity vähentää. Joo, productivityä yritetään parantaa sitten. Kaipa minä voi vähän tätä corporation taxia. Laitetaan se high ehkä. Average. Laitetaan ihan tähän averagein ja highin rajalle. Joo. Capitalist membership. Joo, tämä on ihan hyvä, että tämä vähentää kapitalistien membershipia. Mutta valitettavasti en pysty pitämään tätä kovin korkeana, joo. Ja tuosta menikin tämä political capital nyt. Oil drilling opportunity, nothing of consequence. 31%, hyvä niin. Budget deficittiä. Oil companies are keen to get permission to drill for oil in a part of the country protected as a wildlife refuge. The oil supplies under the refuge are considerable, but the drilling would have a negative impact on the environment. Prevent drilling. Socialistit pitävät, kapitalistit eivät todellakaan pidä. Income tax parantaa niiden pitämisessä. Tämä
parantaa equalityä, brain drainia kasvatti. Joo, tätä ei kyllä pystynyt laittamaan enempää. Ja Cortex olisi yksi, mitä pitäisi yrittää nostaa, mutta kun ei vielä pysty. Katsotaanpa. Tämä on alkanut taas vähentyä. Se varmaan lähtee ja Cheap Imports lähtee ihan pian. Ja tämäkin lähtee jossain vaiheessa nyt sitten. Hupsis, Kimmo viekö? Minä painoin 2 kertaa tätä. Military Whistleblower. Has left the army sillä tavalla. Nuclear Test Ban. Assignment Treaty, joo. Ja nyt tehdään jotain tälle budget deficitille. Patriotit eivät pitäneet. Military spending oli se, että ei. Unemployed benefit. Mitäs tämä paransikaan? Pooreja paransi ja jotain sellaista. Povertya vähentää poor earningsia. Ei kyllä minulla ole vielä tähän oikein sellaista mahdollisuutta tällä hetkellä. Parents ja religious pitää yrittää jotenkin parantaa täällä. University grants ja handgun laws. Hospital overcrowding. Katsotaanpa. Tätä pitäisi varmaan vähän yrittää. State Health Services. Mutta kun tämä maksoi niin paljon, joo, ei oikein ole tähän varaa. Kimmo vieköön. Pitää varmaan yrittää jotain uutta taxia taas. Property tax. Kenties tämä. Retired wealthy ei pidä tästä, mutta onko täällä mitään brain drainia tähän? Ei nyt oikein. Laitetaan tämä. Mietitäänpä. Niin, että wealthy ei vielä niin hirvittävästi scandalousin niin rajalle tässä. Joo, tuo on hyvä. High earningsit, middle earningsit vähenevät ja middle income vähenee, mutta equality paranee ja socialistit pitävät enemmän. Ja tietysti noita tuloja tulee. Ei pidä minusta. Global economy is doing okay. Budget deficitia on vieläkin some way off. The opposition party has more members than us. Corporate manslaughter bill. A new bill is proposed that will allow a corporate entity to be prosecuted for manslaughter when they have been found guilty of negligence resulting in loss of life. Joo, varmaan on järkevää laittaa. Step forward for corporate responsibility. Pitää tuo asthma, ei kun siis contagious epidemic jotenkin saada pois tästä vihdoin ja viimein. Se on yksi tärkeä juttu, mitä pitäisi tehdä. Kimmo vieköön. Se on pienenemässä sentään. Poverty on. Olikos poverty vähenemässä, että. Missä onkaan täällä poverty? Tässä on poverty. Poverty on kasvamassa ja vähän. Mutta kuitenkin hospital overcrowding pitää varmaan myös saada pois jotenkin. Retired ja parents eivät pidä. Se on sentään vähenemässä, hyvä niin, ja asthma epidemic, quality ja yritetään vaikka tämä asthma epidemic saada pois, se voisi olla järkevä yksi juttu.
tämä ei vielä hirvittävän kallis ole tämä juttu. Car usage pienensi. Katsotaanpa, oliko... Joo, car usage vaikuttaa negatiivisesti tuohon. Hetkinen. Eikö sen pitää nyt niin qualityin se paransi sitä. Joo, että katsotaan kumpa on halvempaa, näitä vai tätä on halvempaa muuttaa. Joo, tätä siis tehdään nyt. Bus lanes. Entäpä tämä bus subsidies? No, tämä ei vielä kovin hirvittävää vaikutusta tällä ole. Ja... No jaa, ei nyt poistetakaan tätä. Välttämättä, en ole varma vielä. Mitäs tämä state housing oli? Tämä on hirvittävän kallista, mutta sepä vähentää homelessnessia hirvittävästi. Quarterly report. Displeased. Budget deficittiä. Not popular. Has more members than us. Toxic waste dump. Joo, ehkä tämä taas noita parentia, jos puhutaan noista childrenista. Jotain parentit ovat niin hirvittävän ne. Hospital overcrowding ja pitää kyllä saada pois. Se näyttää olevan aika pahaa tässä. State health services. Poor paranee, capitalistit ja wealthy ei pidä tästä. Contagious disease vähen ja... Ehkäpä minä yritän saada tämän. Some prevention. Laitetaan tämä johonkin. Kimo viekään tänne jonnekin. Joo. Capitalist membership vähenee myös. Kokeillaan tällä, että mitä tapahtuu. Death warning. Joo, minä tiedän. Legal scandal. Ja budget deficit on vielä kasvanut tietysti. Nothing of consequence to... Joo, do nothing. Free market, ei. Jotain spendingia pitää saada varmaan taas vähennettyä. Ehkä se voisi olla nämä bus subsidies sitten ne sentään. Kapitalistit eivät ollenkaan pidä. Percentage. No sentään 17% vain näitä on. Liberaalia pitää jotenkin. Mitäs kaikkea tämä tekikään? Vähensi religionsin pitämistä, parantaa capitalistien pitämistä, vähentää unemploymentia hyvää ja tämä ehkä voitaisiin... Mitäs kaikkea tämä tekikään? Religious ei pidä ja GDP:tä vähän parantaa ja jotain sellaista. Tuo vaikuttaa ihan hyvältä. Mutta katsotaanpa. Ehkä minä poistan tämän nyt sentään tästä. Paitsi, että tämä ei maksa oikeastaan mitään, että saadaan edes vähän tätä commuteria tästä nousemaan. Joo. Joo, tämä ei maksa oikein mitään, niin ei ole järkeä poistaa sitä kokonaan. Ja joo, tiedetään, että Kimmo vieköön tuota budget deficittiä.
Joo, minä olen GM positiivinen itse. Että siinäpä se. Middle income. Tämä pitää kyllä saada kontrolliin nyt ja heti. Property tax ja income tax. Wealthiin tämä kaikkein eniten kyllä vaikutti, että entäpä tämä income tax, mitä se kaikkea. Mutta kun minulla ei ollut varaa tähän, että sales tax on miltei ainoa, mitä jos voisi tätä, jolla pystyisi ehkä tätä, tai sitten tämä, joo. Brain drain menee off the roof, mutta ja tax evasion myös. No, siis tämä tax evasionin myös on kyllä aika paha. Mitäs tämä tekikään kaikkea? Epidemic ja efektejä ei kyllä sano mitään, aika omituista. Kokeilisiko sitä, että laitan tuota täyteen? Debt crisis. Kimmo vieköön. National debt. Vieläkin more members than asia. Sillä tavalla extradite suspect. People were just on the say on the say so of foreign governments. Joo. Missä olikaan tuo debt crisis? Tässäkö se on? En taida pystyä tekemään. Causes national debt. Kimmo vieköön. Cheap imports. Liberaalit pitävät tästä, jos on evolution only. Joo, tämähän on itse asiassa oikein hyvä juttu. Religious vaan. Har har har. Debt ceiling reached. Yllätys, yllätys. Pitäisikö minun olla lukenut nämä how to play it?